Niin jotenkin mulla on aina niin kuin helpompaa olla niin kuin luonnossa. Ja luonto on semmoinen turvapaikka, missä mä saan olla oma itteeni. Niin. Teksti Nature in Motion. Kadulla liikkuu sähköpyörätuoli luurangon kuva selässä. Move with the question of how does it feel to be connected to the nature? How does it feel in your body when you're connected? How does it feel in your body to disagree with the environment? How do you express disagreement? Ryhmä ihmisiä pyörätuoleilla ja kävellen kulkee kadulta hiekkatielle. On kesä, vihreät puut. Paljaat varpaat tunnustelevat ruohoa pyörätuolilta. Käsi kurkottuu puun lehviin. Rutistelee lehteä. Maa on täynnä valkoista apilaa. Yksi tanssija makaa ruoholla X-asennossa. Sitten luonnossa voi myös kertoa kaikki salaisuudet ja haaveet ja surut ja ilot niille luonnon asukkaille. Tai vaikka vaan mennä halaa pihlajaa, koska tekee mieli. Lettipäinen tanssija vihreää puustoa vasten. Koiran putket kukassa. Kaareva liike. Ruoholla hypähtelee keltanokkainen mustarastas. Pitkätukkaisen tanssijan kädet tekevät tuolilla laajaa kaarta. Kohtaavat vierellä tanssivan lettipään. Pensaan alta kohoaa ilmaan lihaksikas käsi. Maassa tuolin vieressä toinen tanssija. Ryhmä nurmella kukin omassa liikkeessään. Pienikokoinen tanssija hymyilee pyörätuolissaan ja tanssittaa sormiaan renkaalla. Lettipää katsoo. Yksi ryhmästä makoilee puun alla. Pitkätukkainen tavoittelee lehvästöä. Nature, there is a way and like you go. It doesn't matter how harsh is it. If I go over to that rock, I think I will find a way to go down. But in the city, I will just, if there's some obstacles, I think I will just give up. I won't try it. Iloisina metroasemalle. Välillä kun on luonnossa, niin ehkä se luonnon osittainen esteellisyys korostaa sitä vammaisuutta tai sitä, että ei pääse joka paikkaan niin helposti. Ryhmä ylittää sillan hiekkatielle. Mutta se samalla myös koska pitää pyytää apua tai tarvii toisten ihmisten fyysistä kannattelua. Niin se myös tavallaan vahvistaa jotain sekä suhdetta siihen luontoon, mutta myös toiseen ihmiseen ja itseen ja jotenkin luottamusta, että vaikka on joku valtava vesisade ja tosi liukkaat kalliot, mitä pitkin pitäisi mennä niin, että kyllä tästä jotenkin päästään. Vaikka se ei ole aina ihan niin kuin se reitti kaikista helpoin. Mustikan maistelua, piiri luontopolun alussa. Kiharapää poimii marjoja tuolikallellaan.
nojautuu lähelle maata. How do we as dancers find access together, connection together, and how does that kind of feed into a collective resistance or protection for all elements of nature? Siilitukkainen tanssija työntää pienikokoisen pyörätuolia vartalollaan pitkin luontopolkua. Käy polvilleen tuolin viereen suljetuin silmin. Kädet kohtaavat sivelyt. 2 tanssijaa rullaa tuolejaan kasvot vastatusten varjoisalla polulla. Valo pirskahtelee suurten kuusten lomasta. Ryhmä kulkee toisiaan auttaen, leikkien. It was inaccessible, but we made it accessible together through our playful togetherness and this embodiment to listen and lean into each other. Puunhalausta, kosketuksia. Maastossa on pistekirjoituskylttejä. Kulunut kohokartta alueesta. Ryhmä tähyilee ruohikkoiselle merenlahdelle lintulavalta. Vesilinnut aurinkoisella lahdella. My relationship with nature is much about a feeling time differently, like I don't have to match it. Like I'm right on time all the time when connected to nature. Being in nature or just having the ability, time and space to feel myself as a creature that's part of it. Sometimes I have very powerful experiences with nature, usually trees and plants. I can in those moments feel their presence even eyes closed. Ryhmä tutkii luontoa käsin tunnustellen, kivillä soittaen, maassa maaten. Kiharatukkainen tanssija nojaa kaatuneeseen puun runkoon. Pienikokoinen tanssija makaa kyljellään nurmella käsikoholla. Kirkas valo läikehtii, lehdet värisevät. Kiharatukkainen tunnustelee tuulta kohotetulla kädellä. Lähtee alas, loivaa kivikkoista rinnettä. Laskeutuu maahan. Vierittää pyörätuolin vartalonsa yli. Once I felt that with a human too, so it made me understand more that we are definitely not separate from the nature. And that actually we and the plants and the trees and all of the nature are fundamentally same. Siilitukkainen tanssija kierii maassa, rannan puiden lomassa. Kiharatukkainen kierii uimarannan hiekalla vettä kohti. Vedessä seisoo aikuisia vahtimassa leikkiviä lapsia. Pienikokoinen tanssija tarkkailee tuolistaan. Sometimes even physically as cold energy floating around them. 3 tanssijaa kelluu matalassa vihertävässä rantavedessä. Avustaja kantaa pitkätukkaisen tanssijan veteen. I feel wonderful and like very emotional. Like I feel so emotional, like just being here with this lovely bunch of people, my friends and my lovely people from Cars Company, and that we can collectively experience this. And being here, like the first time in my life, I'm in like natural water, and that was a very wild experience for me, and very good one. First I was like kind of shaking and a bit like, oh, it's cold, and I'm a bit in a shock, but in a positive kind of shock, and it was a challenge. But I love that aspect of it also, that
being able to have this very new experience, but also a challenging experience. And then I grew more accustomed to it, and we could collectively create this very nice experience where I felt like I trusted the people around me, and I felt like I trusted the water eventually more and more, and it felt super nice. Ryhmä vedessä, pitkätukkainen punaisella patjalla kiharapään kannattelemana. Tanssijat kelluvat ja kierivät. Aurinko täplittää vettä. Ranta on täynnä väkeä. Ryhmästä säteilee iloa ja rauhaa. Kiharapää ja siilitukkainen tanssija istuvat rantavedessä. Alkavat peruuttaa istuallaan hiekalle. Hiekkaan jää vana. Kiharapää väläyttää säteilevän hymyn. Nousee pyörätuoliin. Valoa koivun latvuksissa. Jo keltaisia lehtiä. I don't always feel this, and I think that in this modern world it's too easy to forget about it time and time again. But the connection is powerful, and for me it always comes back around. Ryhmä maastossa, terävässä syksyn valossa. Kaikilla syysvaatteet, pipoja, käsineitä. Tanssivat maassa, tuoleillaan. Punatukkainen tanssija seisoo selin halaamassa puuta tiheikössä. Yksinäisiä lehtiä leijuu ilmassa. Most commonly as an urge to hug a tree, as a feeling of dissolving to the grass and ground I'm laying on, or even just by remembering the nature in myself by noticing my own breath. Piiri hengittää metsikössä. Punatukkainen tanssija huojuu silmät kiinni. Pienikokoinen makaa lehtipeitolla vaaleanvihreä anorakki yllä, kirjavat lapaset käsissä. Pitkätukkainen keinuttaa päätään, korvia peittää musta karvalakki. Kiharapää on paljainpäin, korvakiharat pastellin väreissä. Rauhallista hengitystä. Siilitukkainen tanssija ja lettipää tukkalevällään temppuilevat hajonneella aidalla. Kiharapää huojuttaa paksua parimetristä runkoa. Maassa lapanen ja paljas käsi kohtaavat, tanssittavat toisiaan. Keltainen kaislikko huojuu tuulessa. Ryhmä puusillalla. Läheisyys. Kädet tanssivat piirin yhteen. Teksti Nature in Motion. Chaos Company, inklusiivisen tanssin tuki ry ja Association Meet Share Dance. Tanssijat Georgi Couter, Sami Kekäläinen, Kadar Kristan, Niilas Lindell, Olesja Nedostoina ja Helmi Niemi, Noora Västinen. Taiteellinen vastaava ja koreografi Jonna Lehto. Ohjaus, kuvaus ja värinmääritys Leandro Lefa. Leikkaus Gustavo Huber. Musiikki Sami Kekäläinen, koordinaattori Silva Laukkanen,
Euroopan unionin rahoittama.